Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin ja seuraamaan mun matkaa maratonarista mun ensimmäiselle 100 kilometrin ultralle. Tällä videolla mä lähden mun kaverin kanssa Nuuksioon juoksemaan semmoista ehkä 3 tunnin pitkistä. Tuolla on aika rapsakka keli, aamulla oli 20 astetta lämmintä, niin ollaan jouduttu odottelemaan, että vähän lämpenisi tuo sää, eli tuossa kohta lähdetään, niin on ehkä kuin 15 astetta pakkasta. Ja odotan kyllä innolla, tuolla paistaa aurinko, niin varmaan tosi kiva keli juosta Nuuksiossa. Ja uskon myös, että siellä on polut aika hyvin auki, koska siellä on kyllä aika paljon porukkaa aina. Joten lähdetään katsoa, että pääseekö siellä tarpomaan eteenpäin ja minkälainen reitti meille tulee. En ole siis katsonut reittiä, en tiedä onko mun kaveri katsonut reittiä, joten lähdetään seikkailemaan. Lähdetäänkö juokseen seuraavaksi? Jes, ollaan matkalla nyt Nuuksioon ja katsotaan paikan päällä sitten paremmin noita reittejä, että mitä mennään. Ei olla päätetty etukäteen, mutta vähän ehkä myös sen mukaan, että mitä polkuja siellä on auki. Ja Samuli oli tehnyt jo Garminiin yhden reittisuunnitelman, niin yritetään varmaan sitä mennä 16 kilometrin reitti, että se olisi varmaan hyvä tälle 3 tunnin lenkille, kun tuolla on kuitenkin tuota lunta aika paljon, että se hidastaa ja paljon mäkiä ja nousua ja laskua, niin se olisi varmaan aika hyvä suunnitelma se. Mutta keli on ihana auringonpaiste ja pakkasta oli se joku 13, -13, niin aika täydellinen juoksukeli tälleen talvelle. Mikä on Samuli sun fiilis lähtee 3 tunnin lenkille? Ihan hyvä, että pitkästä aikaa 3 tunnin lenkki, ettei ole näin pitkään talvella tullut tehtyä kyllä. Niin kuin sulla on ollut vähän sairasteluja. Kyllä. Mitä pakkasit evääksi? Evääksi on pakattu 2 vauhtikarkkia ja kofeiinipatukka. Kofeiinipatukka? Joo. Siis mikä se on? Se on semmonen, no vähän niinku karkkipatukka, mutta siinä on kofeiinia 50 milligrammaa. Niin. Mä en oo koskaan kuullut tommosista. Joo, se on ihan kätevä. What? Mun pitää kyllä katsoa se, että minkälainen siellä on sitten, mitä sulla on, koska mullakin on nyt Maurteninkin eli mukana, että jos tarvii kofeiinia vähän lisää, kun siinäkin on vähän, mutta muuten noita Whole Foods juttuja, taateleita ja korvapuustia, ei kyllä kauhean Whole Foods, mutta korvapuustia ja sitten aprikooseja. Niillä sit mennään. Minkä jollosmaun otit? Taisi olla mansikka. Se on hyvä. Molemmat. Joo. Se on hyvä. Se Lauri Markkasenkin aika hyvä. Joo, sekin on kyllä aika. Tän takia mennään juokset, pääsee herkuttelemaan. Kyllä. Kestääkö mulla akku tossa, kun en kerännyt latasta ihan loppuun, mutta onneksi puhelin on mukana.
Oikealle. Jees, siellä auringonmaista. Mennäänkö portaita vai? Portaat ehkä vähän paremmin. Oh my god. Vähän tämmöstä rikosjoukot matskua. Vitsi, täällä on kyllä niin upean näköistä, mä en kestä. Ja liukasta on myöskin. Liukasta taas varmaan pitää kävellä. Eka ruokatauko. Ja mulla on testissä tämmösiä peanut butter taatelikarkkeja. Katsotaan, että onko vörttit. Ja Samuelilla näyttää olemaan mansikkajoloksia. Nam. Oi, ihan jäässä. Ei ole pysty syömään. No ihan jäässä. Eli pakkasreissulle tämmöiset makutaatelikarkit. Taatelikarkit. Ei jatkoa enää mennä jäähän. Normitaateleiden kanssa joutui tätä ongelmaa viime lenkillä, mutta ei tää nyt kyllä ole hänen kylmäkään. No, ai. Mä oon puolesta ihan ok. Sammulilla on toi kofeiinipatukka. Nytten mikä on makuanalyysi. Ihan syötävä. Appelsiinin makuinen ja annetaan sokofeinia, niin se on se tärkeä. Kuulostaa hyvältä sekin. Toivottavasti lähteekö Samu nyt juokseen niin, että mä pysyn enää perässä. Mahdollisesti. Thank you. Hui. Pieni tilannepäivitys. Toi Mapsi näyttää, että noniin. Mentäis mennä tänne vasemmalle, mutta se on aika, siinä ei ole hirveästi polun tapaista, eikä haluta mennä räpiköimään tänne lumeen, joten tehdään nyt extempore uusi reitti. Eiköhän tästäkin ihan hyvä tule. Paljon me ollaan menty? Näet sä kellosta? Paljon me ollaan menty? Joo, se on 53. 53 minuuttia ja 6,2 kilometriä. On tää hidasta täällä maastossa.
Minnepäin mitä lähtee? Melkein kaarti. Voi ihan käydä. Paranee olla hyvät pidot kengissä. Ihanaa. Mulla on oikeesti parasta, jos on hirveän jäässä. Ei oo vauhtikarkitkaan. Vähän kohmeisia, mutta ei jäässä. Eli kylmällä säällä vauhtikarkit ja pulla jatkoa. Kyllä. Päätin lennosta vaihtaa me oltiin Korpin kierroksella, tai aluksi me seurattiin semmosia punaisia juttuja ja sitten keltaisia, jotka ilmeisesti on Korpin kierroksen merkkejä. Ja nyt päätettiin, että aletaan seuraamaan tommosia sinisiä merkkejä, jotka oli joku Haukan kierros. Ja katsotaan, että mitä näistä tulee ja pitää ottaa vähän ylimääräistä kierrosta sitten lopuksi vielä, että saadaan 3 tuntia täyteen. Minne sitten? Onko se tonne? Missä me mentiin viimeksi? Tässä on nyt 3 reittiä. Missä ne siniset jutut on? Muistaakseni ne on tuolla alhaalla. Niin mäkin. Tuo näyttää paljon kivemmalta. Ehkä me ei nyt lähdetä eksyilemään. Joo, tuolla näkyy toi merkki. Ai hittavia. Se olikin vähän haastavampi. Oi. Ai. Jyrkät portaat. Ei, mutta ei tunnu aina nämä polkujuoksut treeniltä, vaikka sykkeet nousisikin enemmän. Koska tuntuu, että on vähän niin kuin jollain seikkailulla. Että ei varsinaisesti ole treenillä, vaan niin kuin tavallaan katselemassa maisemia ja muita. Niin ei ole ihan niin justiinsa, miten se treeni menee. Pohditaan siis sitä, että lopetetaanko treeni kesken vähän aikaisemmin, koska paleltaa aika hitosti. Ja meidän reittisuunnitelmat menit mönkään. Toki ei tiedä, kuinka kauan tää reitti kestää vielä, mutta muistellaan, että loppuu varmaan kohta puolin, niin ehkä lopetellaan vähän ajoissa. Let's see. On tää seikkailu kyllä kerrassaan. Mulla oli lähit viilettää, mä en pysy enää sun perässä. Apua! Jeesus.
Tää kamera ei sammu. Tää kameralla on joku ongelma sammua. Bro, mene kiinni. Wow. Upeeta. Yeah. Ja on aika liukasta. Hei, olemme saapuneet parkkipaikalle. Täydellistä nyt kaakauta. Mikä fiilis? Ui, lenkin jälkeen se muli. Ihan hyvä. Kiva päästä lämpimään. Jep, ja kahvia ja pullaa. Jep. Mut joo, ihan hyvin meni 11 kilsaa ja no kyllähän tuossa hetki vierähti, mutta jäätiin ihastelemaan maisemia aika paljon. Joo, lenkki tehty. Meille tuli lenkki 2 eri osasta, koska käytiin 11 kilometrin jälkeen kahvilla ja kermavaahtokorvapuustilla, tai semmoisella laskiaiskulla korvapuustilla. Oli aika hyvää. Niin, ja sai vähän lämmitellä samalla. Mut sit saatiinkin vähän energiaa siitä, niin lähdettiin vielä kiertämään sit semmoista 2,5 kilometrin lenkkiä takas autolle. Niin yhteensä tuli se 13,5 kilometriä ja about-tieralla vähän päälle 2 tuntia. Taisi olla. Aika lailla 2 tuntia. Joo. Niin sen lenkin pituus, että kyllä huomasin, että kun tuolla on paljon liukkaampaa ja Samulilla oli ongelmia noiden kenkien kanssa, noin niin liukkaat, niin on vähän vaikeampi juosta. Mutta hyvää treeniä ja oli hauskaa ja ihan sairaan hyvä keli. Ja oli muuten hyvä se pulla ja kiva oli saada kahvia välissä, iso suositus. Pitää tehdä jatkossakin tämmösiä. Oho, aurinko tulikin nyt vähän silmille. Tämmösiä lenkkejä, että käy välissä kahvilla. Jaksaa paremmin. Ai että, aurinko. Mut hei, kiitos kun katsoit videon ja muista tykätä ja kommentoida, että ootko itse käynyt Nuuksiossa lenkillä tai mitä muita tämmösiä talvilenkkireittejä täältä PK-seudulta löytyy. Joo. Ai hei, muuten se olisi hyvä vinkki, että mitä te teette teidän niille vesipulloille, koska ne jäätyy, ne ihme piuhat. Että olen sen vinkin olen kuullut, että laittaa kossua sinne, mutta se ehkä on ihan paras. Mutta jos haluais jotenkin muuten välttää sen jäätymisen kuin kossun avulla, niin onko vinkkejä, että miten saa? Varsinkin semmoset, onko se camelback vai Camelback, joo, camelback piuhan, että ne ei jäätyisi, koska sen kanssa oli haasteita. Joo, mulla välillä on mun lötköpötköjenkin kanssa haasteita. Mut joo, kirjoittakaa kommentteihin vinkit. Mut kiitos oikein paljon kun katsoit videon. Joo, nähdään seuraavalla. Ai, tää ei nyt lopettanut taskaa. Vähän liukasta.